Hyvää päivää kaikki siellä ruudun toisella puolella olevat. Tai en tiedä, onko se hyvää päivää. Netissä leviää tällä hetkellä rajulla tahdilla todella surullista materiaalia Melanie Trumpista, eli Donald Trumpin avovaimosta. On käynyt ilmi, että Melanie ei taida olla mikään maailman onnellisin nainen tällä hetkellä. Myös Melanien käyttämät koko vartalopuvut viittaavat perheväkivaltaan. Se, mitä ei näe silmällä, sitä ei ole olemassa. Ruhjeet ovat varmasti fyysisiä ruhjeita, huomattavasti myös syvemmällä. Melaneilla ei ole tällä hetkellä vaihtoehtoa. Hänen eleistään huokuu epäonni ja tyytymättömyys elämään. Pelastakaa Melania.